TAS, Syväjään ja Kohmeloliitto tuli muodostettua talvella 2011. Kohtalon kohmelotoverit löydettyä jääjengi alkoi muodostumaan pikkuhiljaa, kun alkoi ymmärtämään, muutkin ihmiset kokevat samanlaisia syväjäisiä tuntemuksia. Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä pakko, se kertoo 3 ja 5 vuotta kakkonen. Otko nyt vittu sitten yhteiskunta kelponen? Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä pakko, se kertoo 3 ja 5 vuotta kakkonen. Otko nyt vittu sitten yhteiskunta kelponen? Mut leikot on terässä, turha teidän peikkojen pora, kun nää veikko se turauttaa ruoja elementissään kerrankin tunkio sukkona. Kun paskakasassahan tässä kuitenkin stondaa, aina välillä kieri alas ja takas ylös onttaa. Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä pakko, se kertoo 3 ja 5 vuotta kakkonen. Otko nyt vittu sitten yhteiskunta kelponen? Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä Iklujuhlat on tosi muinainen seremonia, jossa iklun sisään mennään. Sinne on pohjaan tehty avanto, kultainen kyykkä kelluu siinä pinnalla ja kauhea indikainen tuoksahdus lemahtaa ilmoille, kun seremonia starttaa. Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä pakko, se kertoo 3 ja 5 vuotta kakkonen. Otko nyt vittu sitten yhteiskunta kelponen? Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä pakko, se kertoo 3 ja 5 vuotta kakkonen. Otko nyt vittu sitten yhteiskunta kelponen? Mut leikot on terässä, turha teidän peikkojen pora, kun nää veikko se turauttaa ruoja elementissään kerrankin tunkio sukkona. Kun paskakasassahan tässä kuitenkin stondaa, aina välillä kieri alas ja takas ylös onttaa. Surfataan välipakkojen hatsi kakkoen, ykkönen on kakkonen ja kytkien vielä pakko, se kertoo 3 ja 5 vuotta kakkonen. Otko nyt vittu sitten yhteiskunta kelponen? Tässä Suomessa kun ollaan, talven mystiikka on kyllä tuonut hyvin paljon Eskimo-vaikutteita ja meidän arkipäiväisen elämään. Mitä mä itse koen julkisen tilan käytön, se on kuitenkin valtio muodostuneista ihmisistä ja me ollaan valtio, mikä on tietenkin päässyt vähän katoamaan sinne välissä, mutta silti lähtökohtaisesti se, miltä tuolla ulkona näyttää, on meidän yhteiskunnallinen ekon kasaantuma. Jokaisella on oikeus vaikuttaa siihen omalla panoksellaan, sitä hyvään tai huonoon suuntaan jonkun ihmisen mielestä. Mutta ei nyt kaikki ihmiset tykkää harmasta elementtirakennuksestakaan. Miksi niitä rakennetaan? Ja kaupunkilait tulee,
missä nyt on jotenkin ihan perustavanlaatuista faktaa, että se on käytetty kapitalismin merkitykseen. Se koitetaan saada mahdollisimman paljon mainosarvoa, mahdollisimman paljon fyrkkaa kouraa sen hyötykäytössä. Mutta sitten loppupeleissä pitää vaan unohtaa kaikki lainsäädäntö ja mitä siihen nyt voikaan tulla moraalikysymykset sun muu. On tietenkin helppo väittää, että koko ajan tuhotaan yksityistä omaisuutta, kun kaikki omaisuus on yksityistetty. Miten olisi mahdollista, ettei kansalaiset omistaisi yhteistä tilaa ja saisi antaa omaa panostaan tilan upgradeamiseen? Kaupunkihan näyttää kuitenkin yhteiskuntamme kollektiivisen eikon summalta, mikä on huolestuttavaa, että se näyttää harmaalta. Kaupungin tutkiminen on kiihottavaa jopa. Näkee sen perspektiivissä. Ollessa luonnossa ei ole tämän outoa tutkia lähiympäristöä, kiipeillä vuorille ja muualle. Mutta jos viedään kaupunkielementtiin ihminen, on yhtäkkiä todella laitonta ja väärin tutkia lähiympäristöä, kaikkia talojen kattoja, metrotunneleita, mikä on meidän ympäristömme. Se kuitenkin muodostuu näistä elementeistä, ja se on kuitenkin meidän kaupungin toinen puoli, joka on myös hyvä tuntea. Äänetön pääni alkaa pitämään ääntä kun ällää käärii suunta mun lärvini panikissa lääkäri valkotakin ovetu kiinni ja valo katuaa päästäni varpaat sinertävät saa alkaa kivistä lipitä vitusti vini ja toivon et panikki häiriö parantuis alkoi mahuililla edes. Joo, ja kyllä niin paljon aikaisemminkin oli kuitenkin paljon samanlaista meininkiä ilmoilla, DJ Screw, sopetusten kuuvatussa meiningissä. Oli paljon sitä samaa vaikutetta, mikä nykypäivänä on ilmoilla kanssa. Tässä kun on lähdetty pohtimaan, minkä takia ihminen on ollut niin sekaisin, että se on lähtenyt valuttaa tätä pohjoista pallonpuoliskoa aivan vastoin kaikkea järkeä. Se on niin aivan fysiikkaakin vastaan elää näillä leveysasteilla. Mutta Eskimoissa viettää tosi paljon, kuinka vähän ihminen tarvitsee ollakseen onnellinen. Kuitenkin hyvin karuista Antarktisessa ja Pohjoisnava-olosuhteissa tulleissa Eskimo-heimoissa oli hyvin paljon opittavaa meidänkin nykypäivänä. Valo katuaa päästäni, kivistää vatsaa. Kaljaa napan, kaljaa napan, kaljaa napan, kaljaa napan. Punnikäsen Matti. Selkärangattomana on helppo. Joo, alun perin siis alettiin vähän miettimään tätä. Mikä laittaa ihmisen lähtemään -30 ulos talvipakkasella, aivan totaali jäädyttämään itsensä, mieli aivan jäissä, myös niin kuin fyysinen ruumiskin. Se on suomalaisen talven mystiikkaa. Tämä sisu nimettiin myöhemmin Stay Iciksi, tai suomalaista sanoa Stay Kohmela. Absoluuttisen nollapisteen veliskunta. Talven maalaaminen on ihan erilaista siitä, mitä muissa maissa on totuttu, mitä maalaaminen lähtökohtaisesti on, että lähdetään mukavasti pari kaljaa juodessa pihalle. Mutta ei, Suomessa on helvetin brutaalia. -30 maalatessa junavarsilla, metroraiteella, missä ei ikinä liekkää. Saa kömpiä lumihankia pitkin. Spoteille, tampata lumet pois siitä tieltä, on kengät märkänä, vituttaa jo muutenkin, on pimeätä. Ei niinku ole lähellekään optimaaliset lähtökohdat lähteä maalaamaan, mutta silti se on vaan suoritettava. Talven loppupeleissä on sellaista tuotosaikaa. Mulle itselle se on sitten tuotossa jaettavissa kaikille muillekin ihmisille. Käytä itse omia varojani siihen, että voidaan antaa muille. Mehän emme NASAa tarvitse.
koska olemme avaruuspilvessä aivan valmiiksi. Suurin tavoite tällä alalla on päästä tekemään ensimmäinen maailmassa avaruusrakettipaneelibiisit. Se on se kultasi hetki, ehkä jopa platina-timanttinen rubiini, verirubiini hetki. Yksi jääriitti on kokea ekokuolema, joka käytännössä tarkoittaa mielen pinnalle kylpevän niin sanotun pintamielen häviämistä kokonaan, jossa avautuu tie mielessä syömille tasoille. Käytännössä ego on se, joka luo sinusta minäkuvan. Ilman minäkuvaa palaat takaisin johonkin muuhun. Ekokuolema on jäärituaali, jota ilman ei voi ymmärtää tekojemme jaloutta. Ekokuolemassa katoaa täydellisesti minäkuva, päätyy takaisin ykseyteen. Tällaisen kokemuksen jälkeen ajatukset lainsäädännöstä ja muusta vastaavasta tuntuu lähinnä naurettavilta. Sen onkin korvannut ajatukset vapauden filosofiasta ja vapaan tahdon laista. Ihminen kun astui tietoisuuden tielle, hyvin yleistä kohdata siinä vaiheessa vahvat demonit, joita vastaan joutuu taistella. Ensimmäistä kertaa kun Matrixin katsoo hapoissa, joutuu kohtaamaan tosi paljon demoneita vastaan, kun salaisuuksien verhoja avautuu yhteiskunnassamme ja samalla myös isommissa mittakaavoissa maailmasta. Nämä on sellaisia asioita, mitä on joutunut käsittelemään hyvin raskaasti, mutta pimeyden kautta kuitenkin jokainen on päässyt takaisin valoon ja sitä vahvemmin voi taistella sen puolesta.